No niin, morjesta. Saavuin justiin tänne Näätämöön. Tää on ihan täällä Norjan rajan tuntumassa ja Inarin kunnassa, Suomen Lapissa siis ollaan. Ja tarkoitus olisi lähteä marssimaan kohti Vätsärin erämaata nyt sitten. Mä matkustin 20 tuntia tänne ja nyt on lievästi sanottuna semmonen vähän pysähtynyt fiilinki tässä, mutta kyllä se tästä taas käynnistyy, kun vähän liikkeelle pääsee. Tästä tulee semmonen marssipäivä vaan. Lähestytään sitä Vätsärin erämaata ja tässä ei varmaan mitään kovin ihmeellistä ole nyt tässä niin kuin ekana iltana. Kello on jo 6 alkuillasta ja sillä lailla, että mä vaan marssin kohti sitä Vätsärin rajaa. Ja huomenna varmaan sitten varsinainen niin kuin vaellusmeininki alkaa. Tämmöistä suunnitelmaa tällä kertaa. Tervetuloa mukaan reissuun! Ihan täällä Norjan rajan tuntumassa ollaan siis, ja tuossa kun kävelin tänne päin semmoista mönkijäuraa pitkin, niin se menikin ihan siinä rajan tuntumassa ja siinä näkyi niitä semmoisia keltaiseksi maalattuja kivikasoja siinä matkalla ja yksi semmoinen peltikylttikin oli siinä, mikä kertoi, että nyt ollaan niinku rajalla, mutta eipä se mikään kovin suuri nähtävyys ole siellä se Norjan vastainen maastoraja, että poroaita meni sattumalta siitä, että muuten olisi voinut jäädä kyllä helposti huomaamatta koko raja. Tämmöistä harmaata ja sateista on tänään ollut joku +10 ja pieni tuuli satelee jatkuvasti, ettei kannata sadeviittaa ottaa pois päältä, vaikka pieni tauko olisi. Silti on metsäpalon varoitus päällä, että avotuulta ei saisi tehdä. Että en oikein tiedä, mitä ajattelisin siitä, mutta semmonen nyt kuitenkin on. Tulin tämmöiselle Vuontisjärvelle. Tämän päivän matkanteko loppuu tähän. Mä laitoin jo riipparinkin tuohon pystyyn ja kaikki on sillä lailla valmista yötä varten. Kello on siis jotakin varttia vaille 10 tässä. Pitää saada kahvia, vaikka onkin ilta. Mä oon siis juonut vaan aamulla kahvia. Nyt pitää tehdä vahvaa presidenttiä vielä tässä. Toi muuttui kovasti toi maasto tossa, kun siihen Uutuanjoelle saakka tulee siis mönkijäura. Ja jatkuuhan se varmaan siellä poroaidan vieressä, niin kun siellä menee poroaita siellä niin kun valtakunnan rajan myötäisesti aika lailla siellä. Niin. Ja nyt kun mä lähdin vähän niin kuin eri suuntaan, niin tossa sitten kaikki polut loppu käytännössä lyhyeen, että ihan semmoista pientä, varmaan niin kuin porojen tallaamaa polkua oli välillä, mutta sit suurimmaksi osaksi ihan vaan tuossa niinku kallioilla ja mettässä käveli. Märkää on. Ei noi mäntytikutkaan oikein niinku tykkää syttyä sua.
Tuossa on Vuontisjärven vastarannalla siellä on jonkinlainen siis tämmönen vanha metsänvartijan tupa. Se olisi tosi mielenkiintoinen kyllä. Ja voi olla, että sinne mennäänkin sitten myöhemmässä vaiheessa. Mutta on tosi iso tuossa välissä toi Vuontisjärvi, että sinne tuvalle ei noin vaan tosta noin vaan sitten pääsee, että kävelymatkaa tulee ja siinä on toi Uutuan joki myöskin välissä. No niin, lähtisiköhän se siitä. Tässä oli litra vettä, niin mä teen niinku ruokaa sitten tohon samaan veteen tosta, että mä otin vaan mukillisen kahvivettä siitä pois. Voisi tehdä lihakeiton. Tää on tämmönen omalla tavallaan pikakahvi. Sieltä valmistuu sitä lihasoppaa. Mun leirini on tässä ihan vieressä. Ja Vuontisjärvi on aikamoinen lätäkkö tässä. Tuolla vastarannalla näkyy hyvin tuommoista hiekkatörmää. Hienon näköistä kyllä. Tuolla näkyy muuten vene. Se on varmana sen nykyään vuokrakämppänä olevan vanhan metsänvartijatorpan vene. Toi taitaa niinku loiventua tonne pidemmälle toi törmä, että olisiko se peräti ihan sitten semmoista pientä hiekkarantaa tuolla pidemmällä. Täytyy katsoa, jos tällä reissulla vielä päästäisiin käymään noita rantoja tutkimassa tuolla. Ai. Onpa hyvä päästä nukkumaan ja lämpimään. Tää on vähän tämmönen oikukas tää pohjoisen kesä. Jos päivällä oli +10 ja vähän semmoista niinku kylmän kosteeta, niin nyt on varmaan sitten joku, mitäköhän ois, varmaan 5 astetta maksimissaan. Kohan ne ripustukset ihan kunnolla. Painio. Mulla on tarppi nyt pikkusen ylhäällä kyllä, tuulee tänne alle jonkun verran, mutta en mä sitä jaksa ruveta enää säätämään. Antaa olla. Viime yönä ainakin oli ylellisen lämmin nukkua, että eiköhän tääkin yö mene hyvin. Tästähän tulikin ihan täys sadepäivä nyt sitten. Mä vähän niin kuin jämähdin tähän pitämään sadetta ja nyt mä alan olla pikkuhiljaa sillä kannalla, että mä en edes liiku tänään mihinkään. Että jos jäisi toiseksi yöksi tähän. Mulla on sitä paitsi tämmöistä puhdehommaa tässä, kun eilen aamulla, kun mulla oli ensimmäiset aamupuurot keitettynä siinä, niin rupesin kaivamaan lusikkaa rinkasta ja totesin, että semmoista ei ole mukana ja sitten hätäisesti veistelin jonkun tikun siinä, millä sain puurot syötyä ja mä oon sillä syönyt tässä nyt muutenkin, niin mä ajattelin, että mä yritän veistellä vähän paremman lusikan sitten tässä
tavaraksi, mutta en tiedä kyllä tuleeko tästä yhtään sen parempi, mutta katsotaan. Tässä ainakin kuluu aika nyt, kun puuhastelee tämmöisen kanssa. No sieltähän laskeutui vesitaso. Ne lensi yli tästä ensin, niin mä ajattelin, että ne menee johonkin muualle, mutta se teki vaan kaarroksen ja tuli tähän. Tuommoista ei näe kansallispuistoissa, niin oli vähän odottamaton käänne tässä, kun ihan omassa rauhassaan tässä on ollut, niin yhtäkkiä laskeutuu tommonen viereen. Tuonne toiselle rannalle ne on näköjään menossa. Kansallispuistoissahan ei saa laskeutua vesille tommosilla, mutta täällä erämaa-alueilla, kun nämä ei ole sillä lailla suojeltuja, niin täällä se on sallittua. Ja tommosen kyydin hän voi ostaa tänne sitten, että jos ei huvita kävellä tuolta jostain taajamasta saakka, niin voi tommosella vesitasokyydillä sitten tulla tänne. Tässä vaikuttaa nyt siis myös semmoinen asia, että sitten seuraavaksi kun liikutaan, niin mennään semmoiselle Routasen kurulle suunnilleen 5 kilsaa tästä. Ja se on pitkä rotko, siellä virtaa joki pohjalla. Se pitäisi olla tosi hieno paikka ja mä haluaisin kovasti mennä sinne edes suunnilleen poutasäässä, että olisi mukava sitten katsella maisemia sillä, että tänään kun oli sadepäivä, niin mulla ei ollut mitään hinkua niin kuin lähteä sinne vielä, että huomenna pitäisi olla poutapäivä, sitä nyt ei tietenkään täysin varmaksi tiedä kukaan, mutta siinä toivossa mä nyt kumminkin elän, että huomenna sitten pääsis katsomaan sitä Routasen kurua niin kuin vähän paremmalla ilmalla. No tässä tää mun survival-lusikka on nyt sitten aika pieni tuli. Enkä mä muutenkaan tätä nyt ihan hirveästi lähtisi kehumaan. Toi pitäisi olla niinku pyöreämpi tietenkin, mutta mulla oli liian kapea vaan se puun palanen, mistä mä lähdin veistämään. Sille nyt ei voi mitään. Sivuprofiili on ihan hyvä kyllä, tykkään siitä. Kyllä tekee hyvää tämmönen kuuma keitto tämmöisenä kylmän koleena päivänä. Ne vesitasotyypitkin jäi tohon sitten. Se kone ei lähtenytkään paluumatkalle. Mä ensin oletin, että se on joku tämmönen maksettu taksikyyti ja kone lähtee saman tien, mutta se jäi tohon rantaan ja ne meni varmaan siihen vuokrakämpälle sitten ne ihmiset, ketkä siinä tuli. Se on Pakanajoki muistaakseni nimeltään se vuokrakämppä. Ihan Metsähallituksen vuokrakämppiä tuossa lähellä sitten. Voisi semmonen tietysti joskus talviaikaan olla ihan hauska vuokrata, mutta tällainen nyt kun plussan puolella ollaan, niin pärjää ihan hyvin tämmöisellä liikkuvallakin mökillä. No niin, uusi päivä ja laiskottelu saa luvan loppua, ainakin väliaikaisesti. Lähdetään kohti Routasen kurua ja siirretään leiri sitten johonkin, mihin siirretäänkään. Se selviää sitten tässä päivän mittaan, mutta eteenpäin nyt joka tapauksessa. Harvoin tulee pidettyä tuommoista kokonaista välipäivää, mutta eilen pidin ja olihan se ihan hauskaa siinä lepäillä ja syödä hyvin ja makoilla riippumatossa ja kuunnella sateen ääntä. Ja sitä sadettahan riitti todella, että pitkin päivää sateli, yöllä sateli ja vielä nyt aamullakin. Että nyt on niinku toiveissa tässä, että ei sataisi hirveästi tässä sitten tänään päivän mittaan, että saisi hyvät näkymät siitä Routasen kurusta ja muutenkin olisi tietysti mukavampi olla ja kulkea. Tuossa niemessä, missä olin leiriytyneenä, niin siinä oli valtava muurahaispesä ja niitä muurahaisia oli kaikkialla, että koko ajan oli saappaita ylöspäin kiipeämässä joku ja sillä lailla, että mä en muurahaisia mitenkään kammoksu tai ne ei ole mun mielestä ällöttäviä, mutta se semmoinen jatkuva kiipeäminen ja mönkiminen alkaa kyllä vähän niin kuin tympiä ja riippumatta oli kyllä täydellinen majoite tässä kohtaa, että sinnehän ne ei päässyt, että ainoastaan sitten jos mun vaatteissa tai jossain tuli muurahainen sinne mattoon, niin muutaman yksittäisen sai hyvin heitettyä kyllä pois. Onpa jotenkin kotoisan ja symppiksen näköinen leiripaikka tässä Vuontisjärven itärannalla. Tässäkin olisi ollut mukava kyllä viettää aikaa. Ollaan siis oltu tuolla niemessä, joka näkyy tuolla suoraan edessä. Mä kierrän tätä järveä vähän matkaa, sitten otetaan karkeasti kompassisuunta itään ja Routasen kuru tulee sieltä vastaan sitten.
No sieltä se alkaa nyt avautua, Routasen kuru, ja sen pohjalla on Routasen joki. Nyt ollaan vissiin aika lailla kurun puolivälissä tässä etelän suuntaan siis menossa ja hyvän matkaa pysty kävelemään ihan tuolla kallion reunalla, mutta väistämättä täytyy tulla myös alas, koska tässä on sitten toiseen suuntaan niin kuin tavallaan myös pikkurotkoja tai tämmöisiä alavia kohtia, että ne pitäisi kiertää sitten niin kaukaa tuolta, että en usko, että siinä on suurta eroa niin kuin vaivan näyssä, että tuleeko vaan alas vai kiertääkö sitten jostain kauempaa. Muutama näkkäri ja pullollinen vettä Routasenjoesta, niin taas jaksaa pitkän aikaa. Mutta on kyllä kylmä, täytyy sanoa, että on todella viileet, että kädet on jäässä koko ajan. Vähän tämmöstä oikukasta kesäkeliä. Seuraavaksi kun pakkaan rinkan, niin täytyy jättää untuvatakki johonkin helpommin saataville. Täällä on niin kylmä, että sitä tarvii tämmöisillä ihan pikkupysähdyksilläkin, että ei ainoastaan sitten iltasella leiripaikoilla. Mulla on putkirinkka nyt käytössä tällä reissulla taas, niin kuin tietysti olette varmaan tässä huomannut. Ja tää on itse asiassa Savotta 1200, semmonen vähän kevyempi Savotan putkirinkka. Mä vaihdoin mun 906 päittäin tämmöiseen, kun tuli semmonen tarjous vastaan, että toinen halusi 906 ja mä halusin tämmöisen vähän kevyemmän, niin vaihdettiin päittäin sitten. Mä en tiedä, koska tämmöisiä on valmistettu, ei ainakaan ihan lähivuosina, mutta ihan hyvä kuntoinen tää on ja haisee kylläkin semmoselle niin kuin just, että se on ollut varmaan 10 vuotta jossain verkkokellarissa. Voi näyttää vaikka paremminkin tuota rinkkaa sitten jossain paremmassa kohtaa. Ai ai. Melkoista jumppaamista kyllä. Ja kuuma tulee, huhhuh. Nyt ei oo kylmä. Ei mistään kohtaa. Todella rikkonaista maastoa kyllä. Kyllähän mä sen niinku tiesin tänne tullessa, että tää on tämmöstä, mutta aikamoinen puskeminen, kun rinkkaa työntää tuolla kurua alas ja ylös. Ja mä en oikein tiedä, onko noin mun reittivalinnat ollut niin kuin ihan parhaasta päästä kuitenkaan. Että tuolla niin kuin alkupäässähän meni semmoinen selkeä polku. Sitten se niin kuin pikkuhiljaa rupesi hajoamaan enemmän ja enemmän. Ja sitten lopulta mä en enää niin kuin välittänyt sitä sillä lailla niin kuin etsiä tai katsoakaan. Että menin vaan sitten, mistä niin kuin omasta mielestä näytti järkevimmältä. Ja siinä muuten mitään, mä tein vaan semmoisen pikku sightseeing kierroksen tuolla, että
vähän niin kuin Erkani suunnasta sitten. Mutta nyt ollaan taas täällä korkealla ihan tuon Routasenkurun tässä niin kuin laidalla ja tästä eteenpäin ei pitäisi olla nyt kovin hankalaa niin kuin vähän aikaa. On se vaan karua maisemaa, voi veljet. Hienon näköistä kalliota kyllä, tykkään kovasti ja jylhän näköistä, kaunistakin, mutta se kulkeminen täällä on vähän toinen tarina sitten. Mä mietin tuossa jopa, että pitäisikö vähän hienosäätää suunnitelmaa, mutta jos ne odottelisi vaikka huomiseen päivään, että miltä jalat tuntuu siinä aamusella ja näin, niin sitten voi vaikka tehdä päätöksiä jatkosta. Nyt tultiin ihan Routasenkurun perälle. Jostain muistinkin, että täällä on vesiputous jostain valokuvasta tai tekstistä, minkä on lukenut. Ja aika hieno pieni putous onkin. Tosi hieno maaston muoto tässä. Eikä se ainakaan rumemmaksi siitä muutu, että piti kuitenkin nähdä jonkun verran vaivaa, että pääsi tänne. Kyllä se luonto vaan muovaa aika hämmästyttävän hienoja paikkoja välillä. Todella hieno pieni vesiputous kyllä. Ja vielä, että näitä ympäröiviltä kallioilta näkee sen näin hyvin, niin tosi hieno paikka kyllä. Jahas, täällä on muitakin. Teltta suoraan edessä tuolla. Ja taitaisi olla alaston ihminen tuossa rannalla, mutta onneksi on niin kaukana, ettei tule mitään kiusallista tirkistelyä tehtyä tässä. Tämmöiselle Ristijärvelle päättyy nyt sitten tämän päivän patikat ja onkin kyllä semmonen olo, että ihan mielellään tästä kierähtää riippumattoon. Jotain ruokaa täytyy toki ensin tehdä. Mä oon syönyt tänään vaan niitä näkkäreitä aamupuuron jälkeen. Voisi ehkä vähän jotain tukevampaakin syödä kyllä ennen nukkumaan menoa. Mulla on kyllä jotain naapureita lähettyvillä, koska mä haistan savun hajua. Vai tulisiko se sieltä saakka, missä ne kaksi kaverusta telttaili? Tai mä en tiedä montako ihmistä siellä oli, mutta kaksi mä mielestäni näin. Tällä alueella, missä mä nyt oon liikkunut täällä, niin on tosi paljon tuommoista pientä mäntyä ja mäkin ajatellut, että riippumaton ripustaminen voi olla vähän hankalaa, että se toinen puu ainakin useasti on liian niin kuin notkea ja pieni, mutta kyllä täällä voi olla vastaavasti haastetta löytää ihan mikä tahansa leiripaikka, että on tää niin muhkuraista ja epätasasta maastoa, että voi olla kuitenkin, että riippumaton paikka löytyy nopeampaa kuin tasainen teltan paikka. Nyt on aika mukava tyyni ilta. Ei edes tunnu kylmältä, että tuuli on rauhoittunut täysin ja on aivan tyyntä. Tässä on ollut aika tuulista nyt tähän saakka. Ja ihan mukavaa, että on tämmönen tyyni ilta. Hyttyset kylläkin tuli heti. Sitä nyt vaan ei voi välttää. Mulla on itse asiassa hyönteisravinto tässä käytössä nyt, että hyttyset änkee tonne mun lihakeittoon. Olen ajan hermolla siinä mielessä kyllä. Huomenta. Pitkin yötä ja aamua on sadellut vettä. Nyt se taukos, niin mä nousen tästä aamupuuron keittoa. Kyllä mä luulen, että täältä mennään tällä kertaa pois vähän niin kuin lyhyemmän reitin mukaan. Että mä olin ajatellut käydä tuommoisella Rajapään tunturilla, joka on tuolla niin kuin Vätsärin tunturi Ylängöllä siellä ja se on vissiin korkein kohta Vätsärissä, mutta se jää nyt kyllä käymättä tällä reissulla ainakin.
menen vähän niin kuin lyhyempää reittiä sitten Sevettijärveä kohti. Tätä on vähän hankala niin kuin arvioida kartaltakin tätä tavallaan, että minkämoisen matkan mä päivässä sitten kuljen, että kun tää on näin rikkonaista tää maasto, niin se vähän tekee sen arvioimisen hankalaksi, mutta joo, mä järjestelen tän reissun nyt sillä lailla, ettei tuu mitään ihan semmoista hirveää kiirettä ja semmoista tilannetta sitten, että pitäisi pitkiä matkoja niin kuin runnoa jossain yhdessä päivässä tai sillä lailla. Niin. Joo. Meinas verenpainelääke unohtua. Pitääkin ottaa se ennen kuin syö mitään. Mulla on tommonen aika hankala perinnöllinen korkea verenpaine ja hirveän huonosti se niinku reagoi mihinkään niinku ruokavaliomuutoksiin ja sillä lailla mäkin kumminkin aika liikkuva ihminen sillä lailla on, mutta ei se ja luonnossa vielä, mikä on tutkitusti verenpainetta laskeva juttu, mutta ei se vaan sitten riitä. Pitää syödä näitä lääkkeitä. Mulla on tämmöisessä pikkupussukassa niin kuin vähän laastaria, hammasharja, hammastahnaa. No sit mulla on lämpömittari myöskin täällä, ettei tämmöiset niin kuin pikku irralliset jutut olisi aina jossain rinkan pohjalla, niin pidän niitä tämmöisessä pussukassa. Sitten vähän tämmöistä ilmastointiteippiä, tää on kirkasta ilmastointiteippiä, että jos nyt joku saapas halkee tai jotakin tämmöistä, niin tällä saa sitten tehtyä jotain pikkukorjauksia. No riippumattoilijallahan on aina narua kyllä, että jos vaikka rinkasta joku remmi katkee, niin aina löytyy sitten vahvaa dyneema-narua kyllä, mitä voi käyttää sitten semmosiin hommiin. Että jahas, kello tulee 1. Vätsärin iltavuoro aloittaa täällä urakkansa. Ja lähdetään tuommoista Rovijärveä seurailemaan tosta. Se on semmonen pitkänmallinen järvi tossa ja hyvä maamerkki tossa edetessä. Ja katsotaan ensin, tuossa rannalla oli jotakin vanhan erämaa-elämän merkkejä. Tossa joku vanha kamiinapönttö tai vastaava. Vilkastaa sitä. Siinä on kivenkolossa tommonen tynnyristä tehty kamiinapönttö. Palannut puhki vissiin tuolta pohjasta. En tiedä mikäköhän tuommoisen tarina on sitten. Ei tässä mitään rakennuksen jäänteitä kyllä näy ja ei tässä niin tasasta paikkaa mun mielestä kyllä olisikaan, että mitään mökkiä sais. En tiedä sitten. Ei tuommoista nyt kukaan huvikseenkaan tänne ole kyllä kantanut, että ihan varma sekin on. Toi saattaisi olla sitä Rajapään tunturia tuolla takana. En ole kyllä ihan varma. Voi olla, että toi on Norjan puolta sitten jo. Ehkäpä. Vätsärihän on siis yhtä kuin tommonen tunturi ylänköalue täällä, että tai koko alue on myöskin saanut nimensä siltä sitten. Se nyt jää vielä vallottamatta tällä kertaa, mutta kyllä sinne joskus vielä mennään.
jalat kannattaa kyllä varmaan käydä testaamassa vähän jossain pienemmässä louhikossa ennen kuin lähtee vätsäriin, että tämä ei ehkä ole sopiva kohde tulla testaamaan, että miten ne nilkat kestää jatkuvaa vääntelyä ja polvet jatkuvaa nousua ja laskua, että tasasta kohtaa ei siis ihan tosissaan täällä ole. Jokainen askel on erilainen ja sillä lailla. Mä oon kävellyt tänä kesänä tosi paljon paljasjalkakengillä ja sitten retkillä käyttänyt saappaita ja jalat on kyllä vahvistuneet tosi paljon, että nyt ihan hyvin kulkee, ei siinä mitään. Tosi tarkkanahan saa olla koko ajan, ettei astu jotenkin niin kuin johonkin kiven koloon tai semmoiseen, missä voisi tulla joku äkillinen liian niin kuin iso horjahdus tai tämmönen. Kepsiin uutta patteria. Mä oon tykännyt käyttää tämmöisiä Vartan ultralitium-pattereita. Näissä kestää hyvin virta ja litiumipatteri toimii vähän paremmin kylmässä. Nämä on tosi kevyitä, että vaikka näitä olisi vähän enemmänkin sit mukana jostain syystä, niin ei kerrytä painoa juurikaan. Ja litiumipatterihan säilyy 15 vuotta käyttökelpoisena, että jos tämmönen paketti nyt unohtuisi johonkin hyllyyn joskus, niin ne säilyy kyllä pitkään. Täällä kyllä on ihan riittävästi kattomista niin kuin vaikka suunnistaa kepsin kanssakin, että en mä nyt sanoisi, että mitenkään niin kuin liian helppoa tässä on siltikään, että kyllä toi reitin niin kuin suunnitteleminen ja valitseminen ja se kaikki noiden järvien kiertäminen ja kallion reunojen kiertäminen ja tällainen ihan riittävästi tässä työllistää, vaikka suunnistaakin tämmöisellä GPS:llä. Mut joo, respektit niille, ketkä täällä sillä sujuvasti liikkuu pelkän kartan ja kompassin kanssa, että arvostan. Karttahan täällä siis toki täytyy joka tapauksessa olla niin kuin reitin suunnittelua varten, ettei tämmöiseltä pikkunäytöltä mitään pysty isompia semmoisia suunnitelmia tekemään todellakaan. Kartoista puheen ollen, niin mä kävin Ivalossa siinä Metsähallituksen infopisteellä, kun mulla oli siinä pari tuntia aikaa bussin vaihdon takia, niin mä nappasin sieltä tämmöisen uuden vätsärin kartan. Tämä on 1/50 000, että tämä on oikein mukava niin kuin lukea ja sillä lailla käyttökelpoinen kartta niin kuin meikäläisenkin tasoiselle kulkijalle. Ja tämä on myöskin tämmöistä veden kestävää materiaalia eikä repee helposti ja oikein pätevän oloinen kartta. Tässä on paljon informaatiota, kun tämä on Karttakeskuksen virallinen kartta ja hyvät värit, että sitä on sillä lailla helppo lukea. Ja tämä ei tosiaan sit kata niin kuin koko Vätsärin erämaa-aluetta, että sitten on erikseen se Kessi, Piilolan polku, se niin kuin eteläisempi osa Vätsäriä sitten oma karttansa. Kylläpä tuli hieno näkymä vastaan, en osannut yhtään odottaa. Pohjoinen on suoraan edessä tuolla ja laajalle alueelle on hieno näkymä tästä. Hienon näköistä toi metsä kyllä. Täällä melkein puuttomalla Ylängöllä kun kulkee, niin kyllä mä ainakin alan nopeasti kaivata metsää. Mahtava jylhä maisema. Vaeltaminenhan menee väistämättä aina jossain kohtaa vähän semmoisiksi puurtamiseksi ja voi ruveta niinku kyseenalaistamaan niinku itsekin, että mitä mä niinku teen täällä, että mä voisin olla kotona istumassa jalat pöydällä ja kahvikuppi kädessä ja sillä lailla, mutta täällä mä tarvoin jossain erämaassa ja tuuli pieksee ja välillä aina sataa ja muuta, mutta sitten tämmöiset hetket niinku jotenkin niinku korvaa sen kaiken nähdyn vaivan, että sitä on vähän vaikea niinku selittääkin, jos ei niinku olen kokenut semmoista itse, että se on tavallaan vaan niinku piste iin päällä sitten se, että on pitänyt nähdä vaivaa niinku päästäkseen tämmöisille paikoille ja ei ne rasitukset tunnu enää missään sitten niinku jälkeenpäin ja tämmöisiä hienoja kokemuksia ja elämyksiä voi täällä kerätä. Kyllä kai se on niinku ihmisen mieli luonteeltaan jotenkin semmonen, että ne parhaat kokemukset syntyy niinku vähän semmoisen ponnistelun kautta, että jos pääsee liian helpolla, niin ei ne sit oikein niinku tunnu yhtä merkitykselliseltä ne saavutukset ja sillä lailla, mutta sit kun sä oot vähän niinku tehnyt töitä ja vähän niinku purru hammasta ja näin, niin kummasti niinku tuntuu se palkinto paremmalta.
Tämän päivän patikat päättyi tämmöiselle Porijärvelle. Olikohan tää ylempi Porijärvi vai ylimmäinen Porijärvi kuitenkin. Nyt täytyy tankata kunnolla. Mä en oo syönyt päivän aikana muuta kuin muutaman näkkärin aamupuuron jälkeen ja vettä. Juonut tietysti vähäsen ja mulla on tässä reilusti nuudelia ja tonnikalaa ja mustapapua. Mä syön sen tosta pois ja meen maate. Varmaan jotain kaakaota tulee kyllä tehtyä vielä myöskin ja näin, mutta joo, aikamoinen päivä oli kyllä, että ei kilsamääräisesti mikään niin kuin mahdoton, mutta nämä Vätsärin kilometrit on vähän erilaisia kuin monessa muussa paikassa, että vitsi noita kiviä on paljon, että miten niitä voi olla noin paljon, että on jos jonkinlaista niin kuin lohkaretta ja kivenmurikkaa, että mä hämmästelin tuossa päivän aikana, että on niin semmoisia monenlaisia kaikkia niin kuin kivimuodostelmia vaikka jäänyt nojaamaan toisiinsa tai kivet jäänyt päällekkäin tai sillä lailla, että tosi niin kuin outoja jotenkin. Ja sitten semmoisia niin kuin valtavia siirtolohkareita näin muutaman, että näkyy kaukaa jo niin kuin metsän läpi, että nyt on joku niin kuin todella iso kivi tuolla vaikka niin kuin mäen päällä tai näin. Niin tosi hämmentäviä muodostelmia kyllä. Tästä jatketaan sitten sillä lailla, että hypätään semmoiselle jonkunmoiselle polkureitille, joka menee tossa. Ja se menee semmoiselle jollekin vanhalle järvenpään alueelle, missä on kai ollut joku rakennus joskus aikaisemmin. Se on purettu pois, jos on käsittänyt oikein. Ja siitä kumminkin haarautuu sitten polku Sollomusjärven autiotuvalle. Ja se on sitten seuraava etappi siellä. Ja sitten mä menen Sevettijärvelle siitä ja lähden sitten pois. Mutta tässä menee nyt pari päivää ainakin vielä, että ei mitään kiirusta. Jotakin erämaa-elämää on ollut myös täällä Porijärvellä, koska täällä näköjään mätänee tommonen mökki ja sitten joku tämmönen aittarakennus vai miksikä tällaista sanois. Jahas, aivan täynnä jotakin roskaa ja tai tommosia villaeristeitä. Toi on aivan lahon näköinen ja harmi vaan, että jää tänne maastoon kaikki tää roju. Siinä on vissiin kiuas vai? Jaa, ovi taitaa olla auki. En mä tiedä, antaa olla. Jonkun elämää se tääkin on ollut. En mä viitti nyt kurkkia. Tosi paljon on kaikkea roskaa. Katto repsottaa ihan miten sattui. Selkeästi niin kuin hylätty rakennus mielestäni. Täällä on näköjään lasiroskia kerätty tähän mökin viereen ihan tänne maastoon vaan niin kuin läjään tohon. Ei hyvä. Kyllä tää pohjoisen meininki on ollut vähän semmoista niin kuin karua touhua. Liian karua tavallaan. Hienolla paikalla on kyllä mökki. Mut joo, nämä jäljet pitäisi jotenkin saada täältä kyllä siivottua vekeä. Tää on ihan siis osa Vätsärin erämaa-aluetta, että olisiko tästä sitten omistaja kuollut pois tai jotakin. Valtio napannut tämän maa-alueen tästä sitten. Tiesiköhän ne minkälainen kaatopaikka täällä on? Tuosta Porijärveltä tulee semmonen vanha yhdyspolku, joka on kulkenut sen Jankkilan metsänvartijatuvan ja sen Järvenpään talon väliä ainakin ja vissiin pidemmälläkin matkalla. Ja se on edelleenkin maastokartoissa se polku ja mä halusin hypätä sille. En ensin oikein meinannut sitä löytää, että se oli ihan pientä kinttupolkua. Ei eronnut mitenkään niin kuin porojen tallaamista pienistä poluista täällä, mutta sitten se rupesi vähän paremmin hahmottumaan ja oli helpompi kulkea. Tuli semmoinen mielikuva jostain vanhan ajan metsänvartijasta kulkemassa täällä sarkavaatteet päällä ja semmoinen sipulisäkkimallinen reppu selässä, eli säkki, missä on olkaimet ja puukko vyöllä, vähän jotain poronlihaa ja 2 perunaa repussa. Mä en itse asiassa yhtään tiedä, että kuinka iso herra semmoinen metsänvartija on ollut, että voi olla, että sillä on ollut rengit erikseen, että se on vaan itse poltellut piippua takan edessä. Rengit on kulkeneet täällä hikipäässä.
vähän taukoa tässä. Kahvia ja päiväruoka. Italian pataa, legendaarista. Tää on aika iso vielä, niin tulee runsas ruoka ja tarvitsee sit heti syödä taas. Kuiva jauhelihaa tähän vaan sekaan. Toimis varmaan tonnikalan kanssakin ihan hyvin. Tosi helposti palaa pohjaan noi tommoset pataruot. Tein semmosen Meksikon padan yksi päivä, niin nyt mulla on kattilan pohja ja semmosen mustan palaneen karstan peitossa. Palo tosi pahasti pohjaan ja maistuikin ihan semmoselle palaneelle. Onpa hyvää. Mä en ole varmaan 10 vuoteen syönyt kyllä Italian pataa. En ainakaan muista. Tosi hyvää. Makaronia, jauhelihaa, mausteita. Eihän tässä oikeastaan mikään voi mennä pieleen. Muuta kuin että polttaa sen pohjaan valmistaessa. Aivan mahtava hiekkaharju tässä. Tätä pitkin siis kuljetaan tohon suuntaan ja hieno näkymä avautuu tuonne Tuulijärvelle. Nyt ei ole pilvetkään ihan niin alhaalla kuin mitä tässä on ollut, että on pikkusen valosampaa ja aika mukavan näköistä, kirkasta. Todella hienoa tää hiekkamaasto kyllä, tykkään tosi paljon. Piitsimeininkiä. Tää +5 ja kylmä tuuli nyt pikkusen kyllä häiritsee niinku semmoista rantalomailun tunnelmaa, mutta onpahan hieno paikka. Tässä on nyt tää Järvenpään tilan tai talon paikka, mikä olikaan. Mä en valitettavasti nyt tiedä tarkemmin ja vähän harmittaa, etten ole ottanut selvää. Täytyy katsella jälkeenpäin. Tämmönen aukea paikka vaan tässä muistuttaa, että jotakin tässä on ollut ja on tuolla jotakin hirsiä vähän pinottuna tai jotakin vastaavaa rakentamisen jälkeen. Tässähän olisi Velogin YouTube-kanavalle hyvä projekti pyöräilyaiheiselle YouTube-kanavalle. Mitä luulet, Risto, pitäisikö vähän rasvata ja vähän putsata sieltä täältä ketjujen kireys tarkistaa? Sinä päivänä tulikin käveltyä aika pitkä matka, että mä päädyin kävelemään suoraan sieltä Porijärveltä sitten Sollomusjärven autiotuvalle saakka yhteensä 25 kilsaa. Ja iltasella saavuin sinne autiotuvan luokse ja ripustin riippumattoni siihen järven rantaan ja kävin sitten nukkumaan. Aamulla sitten kun tein aamupalaa, niin kuukkelit pyöri siinä jatkuvasti ja annoinkin niille sitten vähän kaurapuuroa syötäväksi ja jotakin muuta pientä siinä. Ja aika hauskoja lintuja kyllä, kun ne tulee niin lähelle. Ja niitähän on kutsuttu myös vaeltajan sielulinnuiksi, että täytyy pitää hyvät välit niihin ja tarjota välillä vähän jotakin. Mä taisin aikaisemmin sanoa, että kommentoin vielä tätä rinkkaa, mutta eipä tässä nyt itse asiassa paljon mitään ihmeellistä ole. Tämä on hyvin pitkälti samanlainen kuin klassikko 906. Pieniä eroja löytyy, esimerkiksi alalokeron vetoketju ei mene sillä lailla ympäri niin kuin 906, vaan se aukeaa ainoastaan sivusta niin kuin tässä, tai siis molemmista sivuista. Se tuntuu ensin vähän oudolta, mutta ei ole mikään iso juttu, että vaan täältä sivusta sitten täyttää ja purkaa tuota taskua. No nämä sivutaskut on ehkä vähän hassun kokoiset tavallaan, että esimerkiksi joku muki tai juomapullo voi olla niin kuin välillä vähän kylmettyneillä kankeilla käsillä hankala saada menemään taskuun tai sillä lailla, että nämä on vähän oudon kokoiset ehkä, mutta niiden kanssakin hyvin pärjäilee. Tää läppätasku on ihan samanmoinen tässä vielä. No kevyempihän tää niin kuin on. Onko tää sitten kapeampi tää runko vai? Mä en ihan tarkalleen sitä kyllä tiedä. Sitten tää liivikantojärjestelmä on pykälää kevyempi, että täällä ei esimerkiksi ole sitä semmoista isoa tyynyä ja tää lantiovyö taitaa muutenkin olla vähän tämmönen keposampi. Mä en oo säätänyt tätä edes mitenkään, että tää on edellisen omistajan jäljiltä tää ja ihan hyvin se on
tuolla perässä kulkenut, että tilavuus tässä on siis pienempi kuin 906, mutta ihan helposti tässä nyt ainakin tämän reissun kamat on kulkenut mukana ja sillä lailla, että näissähän on se loistava, näissä on niin paljon tätä ylipakkaustilaa täällä tämän läpän alla, että mullakin on tommonen niinku olkalaukku, mitä mä pidän sit vähän niinku niinku tommosena laukkuna tavallaan, että mulla on lompakot ja systeemit, kaikki sit siellä, niin mulla on se tossa niinku läpän alla ollut koko reissuna ja tämmönen, tykkään kyllä kovasti. Viimeiselle patikkapäivälle jäi sitten 7 kilometrin marssi Sevettijärven kylälle bussiyhteyksien äärelle ja bussi menee kylläkin vaan kerran päivässä siitä Inaria kohti ja se menee vaan aamulla ja mä jäin poikkeuksellisesti nyt tällä kertaa sitten ihan majoitukseen siihen Sevettijärven kylälle sitä bussia odottamaan, eli mä vietin vielä 1 yön sitten siinä ja hyppäsin sitten vasta bussiin. Se oli sinänsä ihan mielenkiintoista, koska Sevettijärvihän on koltansaamelaisten aluetta ja oli ihan mielenkiintoista käydä siinä semmoisessa ulkomuseossa, mikä kertoo niiden elämästä ja myöskin käydä siinä niiden ortodoksikirkon pihamaalla vähän kävelemässä. Tämä Vätsärin vaellus oli tämmöinen harmaa, aika kylmä, tuulinen, sateinen vaellus. Ei mikään paras reissu, mutta ei huonoinkaan. Ja oli kuitenkin tosi hauska päästä nyt sitten käymään ensimmäistä kertaa Vätsärin erämaassa, että en ole aiemmin siellä käynyt ja pääsin nyt sitten näkemään sitä uniikkia louhikkomaisemaa ja niitä loputtomia kallion muotoja ja muodostelmia siellä. Ja Routasen kuru oli tämän reissun semmoinen niin kuin huippukohta itselle, että tosi hieno rotko siellä ja upea maaston muoto ja oli hauska kävellä se melkein päästä päähän siellä ja pääsi näkemään sen vesiputouksen siellä päässä ja näin. Varsinainen Vätsärin tunturi Ylänköhän jäi nyt vielä sitten valloittamatta ja se oli kyllä niin kuin suunnitelmissa ja se ihan pikkusen ehkä jäi niin kuin harmittamaan, ettei sinne sitten päässyt, että mä rupesin epäröimään niitä päivämatkoja ja lähdin sitten ehkä vähän niin kuin liian aikaisin sieltä poispäin, mutta ei se mitään haittaa, että onpahan jotain selkeästi nähtävää sitten toisellekin reissulle ja sillä lailla, että ei se erämaa sieltä varmaan mihinkään häviä ja sinne mennään sitten jollain toisella kertaa. Mutta Vätsärin vaellus kesällä 2019 päättyy tähän ja nyt pitää mennä huoltamaan vähän varusteita ja tietenkin tekemään sitten taas uusia reissusuunnitelmia. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!